Sinne meni. No niin, nyt on tänään toinen koronapiikki saatu. Näitte sen tuossa videon alussa, miten se lihaan upposi. Nyt on pakko sanoa kaikille rokotekammosille, että ei muuten sattunut. Käykää ottamassa se koronapiikki. Ette saa siitä sitä 5G-sirua, tai jos saatte, niin sitten se ajatus ja tieto liikkuu huomattavasti nopeammin. Nopeammin, no vitsi vitsi, ei sitä tarvitse peljätä. Itse otin maaliskuussa ekan piikin ja ekan vuorokauden aikana oli hieman aika saakelin paljon tuo pistoskohta kipeä, eritoten ekana yönä, mutta purana auttoi tuohon särkyyn ja seuraavana päivänä iltaa kohden sitten tuo jomotus siinä alkoi mukavasti helpottaa. Saa nähdä. Toi kaikki sanoo, että toinen piikki on pahempi, jos oot ekas saanut lihaskipuja, niin toinen pitäisi olla pahempi. Saa nähdä, miten ensi yönä. Tässä on noin 5 tuntia rokotuksesta ja tänään on tässä päivällä pystyn ihan hyvin fyysistä työtä tekemään, kantamaan laitteita ja säkkejä ja vaikka mitä. Ja vielä taipuu käsi tähän studion pöydällekin, että ei ole havaittavissa mitään ongelmia. Eiköhän se tästä. Käykää ottamassa koronarokote, sillä te tuette meidän eteenpäin menoa, että päästään lähemmäs sitä normaalia, vanhan liiton normaalia arkea. Pieni pistos käteen ei ole nytten paha asia tässä jutussa. Ottakaa koronapiikki. Minä olen ottanut 2. Nyt ollaan täällä studiolla. Tehdään vähän päiväpuhteita, toimistohommia ja sen sellaisia. Tässä lähiaikoina on luvassa lähetyksiä. On ollut vähän kiireitä, niin pahoittelut ei olla ehditty livejä tekemään, mutta ihan pikapuolin on liveä luvassa. Audiointi kiittää ja kumartaa ja kiitos Kymsote koronapiikeistä. Moi!